Charlie in the house! Tervetuloa, mä tulin käymään. Moi moi. Mä kuulin vähän juttuja mun poika lähtee Afrikkaan, että kerrotko mulle nyt tästä yksityiskohdat? Mä haluan tietää. Joo, siis todella sun poika meni Afrikkaan, koska musta tuntuu, että se on vähän niin kuin... Vajaa vai? Ei, kun se ei osaa maalata. Tämähän on taidekurssi ja se pitäisi osaa maalata täällä. Jos se ei osaa, niin sehän menee tonne vähän kehitysmaihin, että se voisi mennä kaikki. Täällä lukee sormimaalaukset 10. No siis sormimaalaushan toimii hänellä oikein hyvin. Ja, mutta miksi lähetät sen? Mut sehän tietää Afrikka on kaukana, mä en haluaisi, että se lähtee niin kauas, you know. No sen on nyt vähän pakko sille oikein vaihtoehtoja. Siis sehän sormimaailus kuuluu afrikkalaiseen kulttuuriin, niin lähetetään sinne, mitä väliä. Siis tommoset pornohuorat sanoo noin mun lapsesta, ihan sairasta. Pornohuora, mitäs puhut? Mä näin sun videos, että suussa nälä yrittää yhtään. Siis mä en oo tehnyt mitä videota, en ikinä. Et vai, mä näin kyllä Susan.huora kautta kommenttia, älä yritä yhtään siinä esittää mulle. Olit aika paljana siinä, poslari. No yksityiset sivut, et sä voinut nähdä. Mä voin löytää näitä kynitä. Se oli Googles ykköshakuna. Kuukauden haetuin juttu, et... No mä vähän tietysti tiedän, että mä oon aika haettu huora, mutta ja pojathan tykkää vähän tiukemmista näistä, tiukat ryssät on niitä mieleen, mut hei, katsotaanpa näitä maan paljon, mihin sun tytär meni tuolla. Eka vaihtoehto. Siis Afrikka, ei mun lapsi lähde sinne. Joo, se on eka vaihtoehto. Ja tokana vaihtoehtonahan meillä on tämä Intia. Intia, siellähän on vaan muslimeita. Ihan totta, sun tytär kuuluu sinne. Ja kolmas on tää väräsymaa, eli sun tytär siis teki tämän. Toi on kauhean näköinen. Ihan totta, sit me lähetetäänkin sinne Afrikkaan, kun se ei osaa maalata, eikä tiedä. Se vaan osaa tehdä ruttuja, paskaa ja ei toimi tänne. Siis senhän pitäisi... Anteeksi, mä keskeytän, mut sä oot ihan sairas. Se ei lähde tonne, mä lähden vittu. Kyllä sen on jo pakko. Hei, otetaan hetki, puhutaan tästä ihan rauhallisesti. Susan, painu sen vittu takas siihen Venäjälle, jonne kuuluu vittu lutka. Mä lähden nyt vimaan. Joo, Lukas. Väännä vaan sitä paskaa. Mä tajuisin tän kyllä, mut mä lähden nyt tästä, moro. Hyvää päivänjatkoa, huora. Moi.